Kauan sä oot tehnyt näitä nostohommia? 2008 tulin alalle, siitä lähtien. Olen ollut Porvoossa kuljetusliike Jonny Salomaalla ja sitten kuljetusliike A. Nordströmillä töissä aikaisemmin. Ja nyt täällä Petri Nordströmillä. Petri Nordström, kauan olet tehnyt nostohommia? Yli 30 vuotta. Monta saaltoa sinulla nyt on? Nyt on viisi saaltoa. Pientä ja isoa. Mikäs niistä on kaikkein suurin ja kovin vehin? No kyllä korvatkin aina kovin on. 135. Mikäs sitten tekee niin kovin vehin? Se on niin. Toisen näköinen kone, niin sit pystyy valehtelemaan mitä tahansa, niin kaikki uskoo sen.